mä oon puki jäi. Menikään se koira. On jossain, mutta se on tutkaa. Se on varmaan jossain uunikupeilla tai uunia. Ei näy täältä mistä. Thank you.
vissiin tosta... Ai perkele naulaa. Vissiin tuo... Missä tuo betoni on meillä auki, niin 09 näyttää siitä meidän luukusta, mut koira aina missä helvetin vaivasti kuluu. Lähteekö sitä johonkin maan alle vielä käytä? 09 siinä mistä on betonin puhkiminen. Suoraan siinä, jossa se on niinku maan alle. Tää iso on tää varmaan. Katotaas vielä. Se on tässä, missä meillä on täällä toinen luukku keskellä, nyt tässä välillä. Elikkä se on tässä suoraan puolessa välissä, missä meillä on nää betonissa se reikä, ja sitten tuo toinen luukku, mikä on tuosta auki, niin niitten puolessa välissä. En tiedä, täytyy... Kohta, jos täältä rupes näkemään. Ihan sinne. Siinä jossain just missä sä kaivat. Ja on tuolta, tuo äsken kuulosti ihan sinne. Niin, tulpas äänikin kuulla. Tää tosi sivuilta vaan. Ei. Tossa on koira. Tonne päin haukkuu. Tosta vaan. Siitä vähän. Tossa, se on just niinku. Tässä on koira näin. Thank you.
napille. Just tuossa kohdalla täytyy päästä irti. Missä se on? Ei, sinä antaa johon. Onko oikein emään mäyrätä? Heitä tonne ulos, niin mä heitän ko...
loputtomaan.